niin. Kuuru. Mitäs? Kuuluu täältä taas. Se kokeillaan. Näin. Kokeiluja. Kanavointi. Seisoskeluja kadun kulmissa. Tämä vempaaja kone päässä arvokkaassa asemassa. Äänen vaimennus. Näin ja silmät kiinni vaikka. Siirrytään kadun kulmasta toiseen. Torin kulmasta toiseen, paikasta toiseen. Liikutaan varovasti, arvokkaasti. Ja seisotaan ja katsotaan, kun ihmiset katsovat sinua. Tämä kokoaa katsetta. Tässä on kyllä magneettikenttiä, semmoisia sääsiä rakenteita, kuparia, orgaanisia kerroksia, aineita. Semmoisia magneettisia juttuja. Sekä semmoisia kierre, käymisysteemi. Ja keskellä akselia magneettisia vaikutuksia. Joten nyt vapautetaan tajunta. Näin. Tällä tavalla kaikki harmonisesti asettuvat syrjäytyneitä työttöminä erilaisina poikkeavina kadunkulmiin seisomaan. Rakentamat nämä samat koneistot ja vempaimet pieniin päihinsä asettuvat paikoilleen ja jäävät odottamaan. Seisovat selkä suorana arvokkaasti. Markkinoilla, turuilla ja toreilla, kaupungeissa, liikenneristeyksissä, tienhaaroissa, kadunkulmissa, liikenneympyröissä, moottoritien varsilla. Kanavointi on tämmöistä. Kosmisten voimien ja energioiden uusi tuleminen ja suuremmoinen
vallankumous alkaa näin lutuisalla ja yksinkertaisella tavalla. Niin että tämähän on hyvin järkevää. Väkivallatonta ja varmasti vaikuttaa ihmisiin suunnattavan mielenkiintoisella tavalla. Ja voi siinä olla kanavoinnissakin tuloksia odotettavissa aina tietyissä mitoissa. Pyramidien tämmöiset kosmiset virtapiirit, kristallit, magneetit ja orgoniitit ynnä muut antavat tälle hommalle taatusti suunnatonta vipinää. Tämä vipinä tapahtuu tietoisuuden tasolla. Tasolla, joka on nähtävästi paljon ihmisen havaintohorisonttia korkeampi. Koitamme tuoda tämän tietoisuuden tason tälle ihmisen aineelliselle ja näkyvälle tasolle. Viisumme tämän arkisen